Pallo on ilmassa. Siihen kuitenkin ensimmäisenä IFF-pelaajisto väliin. Sen jälkeen, oi, mikä laukaus. Kerta kaikki sen upea pommi ylärimon kautta ja KTP 2-0 johtoon. Tomas Agiri, siinä on kauden komein maali ehdottomasti. Ei kahta sanaa enää tuossa kohtaan. Se näytti, kun se veto lähtee, että se leijailee yli, kun ei kunnolla ehtinyt kuvaa mukaan, mutta kuitenkin sinne se helähtää. Tässä lähtee ja se on millin tarkka. Ja KTP 2-0 johtoon. Se on kauden komein maali. Ei kahta sanaa siitä ole. Reilusta 20 tuo pommi. Ja